kuljin katuja tuon kaupungin, Hongkongin tietenkin. Niin neidon itämaisen kohtasin, häntä pyysin mä kertomaan, kuinka rakkauden mä saan. Tuo suuri arvoitus mi on, mä kuinka saisin sen, niin hymyilen tuo neito vastas mulle kertoen. Ai, paljon kuuluu rakkauteen, ruusut huhtikuun ja lehdet puun, jotka kellastuu. Minkä luonto meille antaa, tai maami päällään kantaa, on kaikki sen, ken rakkauden vain saa. Sana voi. Käsin hellin sai se sydämen näin hiljaa laulamaan. Niin oi niin, se kuuluu rakkauteen. Sana voi. Käsin hellin sai se sydämen näin hiljaa laulamaan. Niin oi niin, se kuuluu rakkauteen. Kristiin, no. Sinä synnyit tammikuussa 1943 teatteriperheeseen. Minkälaisia muistoja, ensimmäisiä muistoja sinulla on lapsuudesta? Ensimmäisiä. Niin. Muistan semmoisen Topeliuksen kadun kodin hämärästi ja sen pöytäliinan alla, kun mä oon niitä laittanut niin kuin letittelin niitä. Hapsuja. Hapsuja ja niin. Sitten jotenkin siitä kodista muistan sen, että oli rautasängyssä. Mä nukuin alhaalla ja sitten riittänyt, kun oli niin kuin sellainen niin kuin tavallaan niin kuin siihen päähän oli viritetty. Sillä mä aina vähän pelkäsin, että milloin se putoo, että putoako se mun päälle. Sisko putoo päälle. Joo, mutta sitten me muutettiin isompaan asuntoon Mekelinin kadulle, josta muistan, että se oli ruokasali ja sitten mä muistan, että mun veli soitti pianoa, varmaan jotain perhosvarssia. Sitten mä olin semmoisen kaitaleen löytänyt hopean värissä ja kulki siinä kankaassa. Sitten mä olin niin kuin ommellut sillä tavalla, että sen sai vyötärölle, että mä tanssin se päällä sen ruokapöydän ympärillä ja ajattelin, että isona musta tulee näyttelijä varmaan ja sitten mä saan tanssia ja ehkä laulaakin. Ehkä laulaa ja tanssia. No missä vaiheessa sitten oikeastaan pääsit tekemään sitä sun haavettasi? No sit mä sain semmosen koejutun silloin, mä olin 14-vuotias, kun isä, mä asuttiin silloin jo Käppylässä Askolan tiellä, niin sitten mä lauleskelin, aina mä lauleskelin siellä kauheasti itsekseni. Sitten isä sanoi, no sehän tyttöhän laulaa, että mitä jos sehän voisi tulla laulamaan sinne uuden vuoden, kun niillä oli aina uuden vuoden showt. Ja 14-vuotiaana laitettiin sieväksi ja
laitettiin ripsivärit ja kaikki. Ja sitten mä lauloin pari iskelmää ja sitten väliaikaista kaikki on vain halus isä, että mä laulasin kanssa. Mä ajattelin, 14-vuotias jälkikäteen mietin, että minkään takia mun piti niin nuorena laulata, että väliaikaista kaikki on vain. Ja silloin, silloin sitten oli Helismaa ja Emil oli silloin niin kuin näitä seremoniamestareita niin. Sinne. Sitten Helismaa tuli vielä sanomaan mulle, että minusta tuntuu, että teistä voisi olla levylauleja, kun mä kuuntelin. Ja sitten, että minkä ikäinen sä oot? Mä sanoin, että mä oon 14. Rehellisesti sanoin, että 10 päivän päästä mä vasta täytyy 15. Niin. Ja sitten, ai sä oot niin nuori, mä täytyy puhua isän kanssa. Ja sitten mä odotin sitä, että isä tuli joskus sanomaan, eikä koskaan tullut puhettakaan tästä mistään levylaulamisesta. Että semmoiset muistot mulla on niin kuin siitä. Ja sitten 18-vuotiaana lähdin sitten, jätin koulun kerta kaikkiaan 7. luokkaan. Jätitkö sen kesken? Jätin, koska mut jätettiin epäoikeudenmukaisesti 7. luokalle. Mulla on ihan samanlainen kokemus. Mä oon jäänyt mennään 3 kertaa luokalle ja 1 kerran jätettiin 1/4. Joo, okay. Mut jätettiin 2/4 ja laskettiin keskiarvoa, vaikka mulla oli... Ihan sama. Joo. Mulla. Niin. Että ne katsoi, että mulla on viisainta ja jotenkin mun on viisainta käydä se 2 kertaa. Mä ajattelin, että mitä ne voi tietää sen, mikä mulle on viisainta. Sitten mä vielä olin säestin uruilla, se on, sitten kun oli tämä jo juhla, niin. Kevätjuhla, niin sitten mä vielä tulin myöhässä ja tulin ottamaan sen todistuksen. Sitten kun mä olin sen, niin kun jätetään 7. luokalle, niin mä sieppasin sen vain. Että olette vielä onnelliset, että mä oon käynyt tätä koulua, että mä en tule ikinä tätä, ajattelin mielessäni. Sitten mä lähdin turneille isän. Silloin 18-vuotiaana, vuonna 1961 jätin. Piti... Lähditte kiertämään? Joo, ja sitten 2 vuotta mä kiersin joka päivä eri paikkakunnalla. Kuljettiin, jouluksi tultiin, kun lähdettiin syyskuun 1. päivä. Kun luokkatoveri vielä tuli saattamaan mua bussille, niin mä ajattelin vähän silloin, toinen meni kouluun ja toinen astui siihen bussiin. Ja sitten jouluksi vasta tultiin takaisin. No nyt jälkeenpäin näin ajatellen, niin oliko sulla silloin jo, tuliko se silloin varmaksi, että tämä on sinun ammattisi. Kyllä, se on. Mä olin ihan täysin varma siitä. Vaikka mä arvelin, että ei kukaan voi arvata, kun mä en ole niin privaatissa semmoinen sanavalmis, eikä semmoinen. Niin. Sitten, että mä olen aika... Mutta mä ajattelin, että sit, kun mä pääsin sinne näyttämään, niin kyllä mä sitten tiedän jotenkin, että miten niin kuin, tavallaan kommunikoin sillä tavalla ihmisten kanssa, kun mä pääsen näyttelemään sitä tekstiä, jonka joku viisaampi on kirjoittanut joskus. Niin, joo. Mutta teatterin lavallahan tarvitaan tunteita, ja tunteita ovat näyttelijän työkalu. Kyllä siellä aina kaivetaan sitä omasta itsestä niin. Kanssa, ihan kerta kaikkiaan. No mitä sä luulet, että sinussa on se jokin, mistä se tulee? Mä en tiedä, kun mä ihmetin, että mistä tuleeko mun entiset elämät tässä mukaan, kun jotenkin tulee aina jostakin pulpahtaa jotakin semmoista. Se on mahdollista. Niin. Mutta kyllä niitä omia kokemuksiaankin sitten uskaltaa enemmänkin ehkä näyttää sitten, kun tulee semmoinen kohta, että tähänhän sopii tämä, mitä mä oon pitänyt sisälläni, mutta en ole sillä tavalla, että sitten se on helppo tavallaan siinä niin, joo. Antaa sen tulla sitten sen, jota on ehkä pidätellyt. Mutta voiko siinä käydä päinvastoin, että näytelmässä olevat tunteet tuleekin arkielämään? No en mä tiedä sitten jotenkin sitten. Mun mielestä niin ainakin se, että mä en koskaan sillä tavalla, että nyt mä oon niin tämä henkilö ja sitten kun mä tuun pois harjoituksesta, niin sitten mä oon ihan minä. Sitten mä vaan ajattelin ihan, niin kuin, että mikä seuraavaksi arkipäiväinen asia mun pitää tehdä. No mikälainen arkipersoona sinä olet omasta mielestäsi? Mä oon hyvin arkipäiväinen ja tylsä ihminen. Mitä se tarkoittaa? No siinä on just, että mä en, niin kuin, että en minä säkenö enkä... Eikä paitsi joskus lapsuudessa, kun mä mietin, että miten mä oon voinut huvittaa siskoa, niin kun se aina, mun pitää aina huvittaa sitä jollakin piirteellä tai jollakin laululla tai jollakin. Ja sitten se nauraa aina. Ja sitten mä ajattelin, että miten se nyt on niin hauskaa sit siitä. Esimerkiksi kun mä laulettiin, että istuipa kerran kirppuu paitani reudalla, miettien mielessään tällä tavalla. Olispas mulla voimaa kuin suurella häärällä, ettei tarvitsisi aina pelata järjellä. Sitten aina niin Riitta oli se härkä olevan, mä olin aina se kirppu ja sitten taas päinvastoin näitä lauluja tämmöisiä. Mutta ajattelin, kuinka lapsuusmuistot koko ajan niin seuraa mukana. Kyllä ne seuraa.
aina mitä enemmän nyt tulee ikää, niin sitä useammin me muistellaan siskonkin kanssa kaikki lapsuuden aikaisia. Tapaatteko te usein siskon? Kyllä me tavataan. Ja sitten aina Riitta muistaa paljon enemmän kaikkia asioita, koska se on silloin 2-3 vuotta aikaisemmin. Ja hän on ollut katsoja. Sinä olet esittänyt. Joo. Ja sitten se muistaa myös sen, kun mä joudun tuona julkisin näyttäisiin jotain, mitä 17-vuotiaana vai mikä se olisi viimeinen, hirveän nopea kappale. Ja sitten mä muistan, kun mä ajattelin, että mä hermostuin se, että mä en ikinä enää, että mä en aina halua, mä laulan tai tanssin tai puhun tai näyttelen, mutta tämä piano, tämmöistä, niin kuin mulla oli semmoinen hirveän nopea kappale ja sitten mulla lähti todella, mä mietin koko sen ajan, että mikä se viimeinen akordi oli, kun se oli semmoinen moderni, semmoinen Ibärin kappale. Ja se soitin niin, niin hirveetä, niin kuin, että Riitta sanoi, että hän meinasi purskahtaa nauruun. Silloin mä ajattelin, että kun mä kuulisin sen itse korvissani ja sitten mä kuulin vain, kun äiti yskähti. Mä kuulin äidin hermostuneen yskähtyä, että herra jumala, miten nopeasti. Ja Riitta sanoi, että hän oli niin, että hän meinasi purskahtaa koko ajan nauramaan sieltä, kun se oli niin hirveä tempo, mutta se pysyi se tempo koko ajan. Ja sitten mä vaan paiskasin sen lopun akordin, niin että se meni mihin vaan. Mutta niin kuin, että säilyi se kuitenkin se tempo siinä ja sitten muistaa kaikki tämmöisiä muistoja toi mun siskoni sillä tavalla tietenkin paremmin kuin minä, kun mä muistan vaan sen, että nyt mä vaan, että tämä meni jotenkin. Niin sanot, että tälläkin hetkellä kun menet lavalle, niin tulee jonkinlainen uskon puute, että miten se sitten menee. Ja aina ennen sitä. Ennen. Mutta sitten kun sinne on mentävä, niin sit siinä on vaan niinku, se on tavallaan niinku helpotus. Sitten kun ne pääsee, niin sitten tietää, että nyt tässä ei auta nyt enää sitten niinku miettiä, miten tässä tekee. Vaan sitten täytyy vaan olla siinä läsnä siinä tilanteessa ja antaa sen tulla sitten. Eli joka kerta ikään kuin pitää voittaa itsensä? Kyllä se on, joka kerta on ihan taistelua. Ja aina ihmettelee, että minkä hemmetin takia tämmöinen ammatti. No minkä hemmetin takia? No sano se, mutta mä mietin, että tämä on jotenkin semmoinen juttu, että haluaa niin kuin ihmisen, tavallaan ihmisten elämää korottaa ja niin kuin tuoda lohtua jotenkin ja korottaa myös tavallaan, niin kuin, mä en tiedä minkä takia mulla on semmoinen tunne, että ei se olisi vaan tämmöistä talsimista tämä niin. Elämä, vaan sitten kun me näytellään jotakin, niin sitten vaikka se olisi kuinka surullista tai iloista tai mitä, niin että vähän niin kuin kohotetaan, että nyt kyllä tämä semmoinen mielikuva mulla tästä on tästä ammatista, että siinä täytyy vähän niin kuin nostaa ihmisten mielen tilaa ja niin, joo, se on. Tuoda lohtua taikka iloa taikka ajatuksia. No sinä tuot iloa ja ajatuksia ja sinun roolisi paljon olevat, tai siis show-maailmassa on paljon iloisia, hauskoja rooleja. Peittääkö se jotain vakavaa sinussa? Minkälainen vakava puoli, Kristiina, sinulla on? Mähän on hirveän vakava. Mä oon ihan niin kuin itkupilli, vakava, tyhmä tyttö. Miksi sä käytät tuommoista sanaa, tyhmä? No kun mä jotenkin oon niin sillä tavalla, niin sitten tavallaan niin kuin sillä tavalla, että mä en ole niin kuin viisastunut paljonkaan. Että musta tuntuu, että mä oon vielä viisaampi silloin 5-vuotiaana, kun mä oon ajatellut kaikki. Kun mä oon ajatellut esimerkiksi semmoisen ajatuksen, mä muistan, että sit kun mä oon aikuinen, niin sit varmaan missään ei sodita. Koska nyt kun mä oon näin pieni, mä ymmärrän kuinka älytöntä tuommoinen sota on, niin sitten kun mä oon aikuinen, niin varmaan missään ei enää sodita. Mistähän se on tullut mieleen, se sota? No tietysti, se tuli semmoinen, että jotenkin kun mä olin kuullut semmoisia sipinöitä niin kuin sodan kauheudesta, mutta jotka olivat tarkoitettukaan mun korville. Niin muistan, kun mä oikein pohdin sitä, että sit varmaan ei missään maailmankolkassa sodita. Niin. Sitä mä ihmettelen vieläkin, että mikä se saa ihmiset, minkä ihmeen takia tässä. Niin. Että sitä ihmettelee suuri joukko ihmisiä. Niin. Kristiina, minä kysyn sulta nyt yhden kysymyksen. Mua rakastatko? Että mitä? Mua rakastatko? Rakastanko? Nämä levottomat ajat varmaan sekoittivat pään. Sua kai väsyttää, menehän lepäämään. Vatsaasi taitaa särkeä. Kolle, tämä kysymys on tärkeä. Mua rakastatko? Hupsu mies. Siis, mua rakastatko? Rakastanko? Niin.
25 vuotta tiskasin, ruokaa tein, siivosin. Synnytin lapset maailmaan, nytkö lisäksi sulle lemmestä haastaa saan? Sun näin ensi kerran, kun meidät vihittiin, pelkäsin, vapisin, ujostelin, minäkin. Mutta neuvoi vanha kansa, lempi tulee ajallansa. Nytpä kysyn sulta, Kolde, mua rakastatko? Vaimos on. No tiedän, vaan mua rakastatko? Rakastanko? Vuosikymmenet kanssaan asustin, nälkää näin tappelin. Sängyssään nukuin, muistat kai, tää rakkautta on vai? Siispä rakastat. Kaipa rakastan. Ja minä myös sä uskothan. Ei muuta mitään tää, kai ollenkaan. Silti mukava tuo on tietävä. Muistat varmaan, Kristiina, että me olimme Kolde ja Teevie Vaskivuoren lukion esittämässä Villusoittaja katolla ja lauloimme tuon äskeisen duetun siellä. Mitä? Montako vuotta siitä on? No onhan siitä aika monta vuotta jo. Puhuit äsken, että sinulla oli lyhyt avioliitto. Kuinka kauan se kesti? Se ensimmäinen. Ensimmäinen, niin. Se ei kestänyt kuin virallisesti, kun se meni 2 vuotta. Niin. Mutta se ei kestänyt oikeastaan yhtään, kun mä sillä tavalla, että se oli niin kuin jo melkein tuhoon tuomittu jo heti aluksi. Alusta pitää. Niin, tai sen arveli, että siinä meni niin. Mutta rakastuit. Kyllä, siinä presidentti Kennedyn kuolinpäivänä tapasin tämmöisen, aika huono enne tälle niin oli, mutta se oli semmoinen hymyilevä ihminen. Ja siinä vaiheessa meillä oli jo niin kuin, oli konkurssiuhka tässä teatterissa ja niin kaikki oli vähän niin kuin perheessä sillä tavalla. Kyllä se oli ihan aurinkoista heininkiä sen hetken. Oliko se tavallaan niin kuin ehkä pako? Se oli kyllä pako ihan niin selvästi minulta. Sitten mä täytin niin 21, niin sitten mä menin käväsemään sinne, kun siellä oli vielä tervetulleeksi, mutta toivotettu niin kuin hänen äitinsäkin. Niin. Mutta sitten, no siinä meni ihan niin kuin kuului mennäkin. No, rakastuitko tulisesti vai ajautuiko se tilanne vaan siihen, että sitten menitte yhteen? Siis oletko? Mä en oikeastaan silloin. Se oli vaan semmoinen niin kuin helpotuksen, semmoinen, että jotenkin usko siihen sillä hetkellä, mutta ei sitä. En mä oikeastaan ole miettinytkään sitä, että miten siinä sitten. Miten se silloin meni? Niin. No, onko se selvinnyt nytkään vai? Musta se on ainakin niin, se on niin selvä asia, että mulla on siitä ihana tytär ja niin sitten se on niin kuin, ei siitä oikeastaan voi puhua niin enempää. Okei, okay, selvä. Entä sitten toinen avioliitto? No, toinen avioliitto oli semmoinen, että nyt tämä on ihan itsestään selvää, että tässä mennään näin. Ja oliko siinäkin rakastuminen? Kyllä siinä oli ihan, kyllä siinä ihan rakastui. Mutta miten sinun rakkautesi, kun nyt mä haluan kuulla no, sinun rakkauksista? No mä voin kertoa, että teidin rakkauksia, niitä oli muutamia ja kyllä se oli aika rasittavaa, koska ihminen menee ihan sekaisin. Niin menee. Kerta kaikkiaan rakkaudesta. Ja se tunne voi johtaa mihin tahansa ja siinä unohtuu koko aika sitten, että millainen se toinen ihminen on sitten niin kuin pitemmän päälle. Että. Mm. Ja semmoisen rakkauden tunteeseen voi jäädä koukkuun aika vahasti. Aivan. Niin. Että ehkä hakee koko aika sitten samanlaisia tunteita. Ja. Että rakkautta on niin monenlaista. No niin, on intohimoista, fyysistä ja sitten ajan mittaan tulevaa rakkautta, joka on niin kuin, joka ilmenee tekoina. Joo.
Niin. Ja sitten on semmoista yleisihmisrakkautta. Silloin, niin. Että tuntee, että voiko mä rakastan noita ihmisiä, noita ystäviä. Noita. Niin. Ja sitten niin silloin, kun mä laulan, niin mä ajattelin, että mä rakastan näitä ihmisiä, jotka tässä kuuntelee. Ja, niin. Ja se on semmoinen, joka mulla nyt on viimeiset 17 vuotta ollut läsnä pelkästään, että ei ole löytynyt semmoista mitään yksityistä rakkautta nyt. Eli... Paitsi kissaan, joka tuli minun kotiini. Valitsi minun kotiini ja tuli minun kaveriksi. Putosi ikkunasta. Ja putosi ikkunasta sitten, kun joutui Helsinkiin, mutta niin. Selvisi siitäkin. Niin, selvisi siitäkin. Joo, ja vieläkin 18-vuotiaana tuolla jäi odottamaan ja ihmettelemään yksi silmänsä kanssa, yhden silmänsä kanssa. Että nyt kun sä taas lähdet tähän aikaan, mihin sä nyt lähdet? Ja, joo, mä muistan jo, yksi silmä vaatakissa. Joo. No, sitten tuli 2006. Tanssii tähtien kanssa ja Kasimir. Minäkin muistan Kasimirin, kun hän vei meidät kerran sinne harjoituksiin. Mm. Puhuit hänestä valon ja enkelin lapsena ja niin minäkin hänet ymmärsin. Mä en tiedä, mitä mä siitä puhuisin, koska se on niin kauhean suuri suru, että... Ei siinä, kun se on semmoinen, että mä oon jotenkin jo aavistanut silloin, kun mä näin silmissäni, että nyt mä saan semmoisen enkelipojan suunnilleen. Silloin, niin. kun en suunnitellut ollenkaan tämmöistä, sitten oikein suunniteltiin, että tämmöinen lapsikin halutaan niin. tähän. Niin. Ja mä näin sen ihan silloin jo niin kuin kuvana, että no niin kuin mä saan pojan, että silloin oli vain kaksi tytärtä jo tarjolla. Siitä lähtien mä oon vaan pelännyt, että milloin tämä enkeli viedään multa pois. Ja sitten mä aloin vähän niin kuin olla luottavainen, kun se pääsi opiskelemaan vielä lopultakin sitten oikein. Niin kuin, se on jotenkin, se oli niin, ja meillä oli semmoinen telepaattinenkin yhteys aina sen kanssa, että se oli ihan niin kuin huvittavaa meidän kanssa. Niin sitten kun tuli tämä tieto sinne, niin sitten mä en edes kysynyt, että miten siinä kävi sitten, että on tapahtunut onnettomuus. Mä vaan, nyt se vietiin mut pois. Et se on vaan semmoinen, että se on tarkoitettukin vaan tänne hetkeksi, vaan se on jo lähtiessään tähän maailmaan, niin se on jo, että ei siinä voinut mitään jossitella, että miksi se nyt lähti kävelemään semmoista raidetta pitkin ja miten se juna nyt tuli. Että se on, pitää vaan uskoa siihen, että niin näin se on. Ollut käytävä, että aika monta kymmentä, sentään 25 vuotta melkein sain sitten pitää, niin pitää olla siitä kiitollinen vaan. Mutta ei se ole helppoa. Ei todellakaan ole helppoa. Ja ihmettelen, miten siitä voi yrittävänsä selvitä. Ei siitä oikein selviäkään entiselle. Sulla joutuu lykkäämään, varsinkin kun oli vielä se joo. ohjelma siinä menossa. Sitten tuli se elokuva ja siinäkin, kun... Siinä jotenkin minun koko ajan tuntuu, että nyt kun se on elokuva, että niin kuin Kasi on siellä seuraa koko ajan ja on siinä ja kyllä se on. Ja sitten Angels Films oli ne autot siinä, että no enkelin filma, että siellä Kasikin on täällä mukana koko ajan. Kyllä mä sen uskon, että se nytkin on tässä, mutta se ehkä ei välttämättä halua, että mä näin kyynelehtisin, kun se on lähettänyt semmoisia viestejä kiinni hän. Että, niin kuin, että ei mitään kyynelitä tarvitse hänen syntymäpäiviensä. Niitä aina kuitenkin sitä muistelee, kun se syntyi ja kaikki näitä. Se oli semmoinen aurinkoinen 28.5. niin syntyi. Niin sitten just alkoi aina kesäloma ja se oli semmoinen onnellinen syntymäpäiväjuhla. Yksivuotiaasta lähtien kaikki näyttelijät oli Turussakin. Meillä oli aina hirveän kivat juhlat, kun hän täytti ja meillä alkoi kesäloma. No se oli semmoinen aurinkoinen. Yhden ainoan kerran muistan, että raivostuin sille niin kamalasti, mutta ajoin melkein ohi Kuusankosken, kun olin niin raivoissa, niin kun mä olin sopinut, että no saat pitää bileet täällä. Se oli jotain 16 silloin, kun se oli. Sitten sen, mä sanoin, että jos siivoat täällä, meillä oli semmoinen iso lukaali tuossa kirkkokadulla. Niin sanoin, että ei mua haittaa. Mua haittaa, jos ne tulee sun vieraita, että näkee, miten se ei mua haittaa. Sitten mä niin kuin raivosin, niin mä huusin sille oikein niin että mä ajattelin, että miten susta tuommoinen, että jos jotakin lupaa, niin täytyy pitää sana. Niin. Sitten mä mietin, jos mä jään tänne siivoamaan, niin se on väärin, että mä lähden, että
lähden tästä sinne Kuusankoskelle, minne mä olin menossakin, mutta mä olin niin raivoissa, että mä olin niin kuin menossa ja ohi Kuusankoske, kun mä olin niin kuin raivoissani. Ja sitten se kuitenkin senkin sen jälkeen se tuli kuitenkin sitten, mutta siitä varmaan meni vuosi, että kyllä sä olit oikeassa silloin, että tietenkin hänen olisi, että anteeksi pyysi, mutta hirveän pitkän ajan kuluttua se aina jotenkin niin kuin, ei ollut mitään niin kuin ongelmia sen kanssa, mutta kun se yksi ainoa, jolloin sitten oli ollut aika hirveätä sitten se, kun siinä oli jotain vieraita yrittänyt tulla ja sitten just tänne neljänteen kerrokseen, mistä kissakin putosi sitten myöhemmin. Niin se oli vähän niin kuin huolissaan, että mitä kaikkea porukkaa tänne, kun sitten tuli niin kuin ylimääräistä, mutta ei siellä mitään ollut sitten kuitenkaan tapahtunut sitten mitään pahaa. Mistä sä ajattelit, että voisi johtua siitä, että sulla oli semmoinen etiäinen, että sä tiesit sen? Mä en ymmärrä sitä, en vaan tiedä. Koska on mahdollista, että ihmiset tavallaan tulevat, niin kuin sanoit, vaan vähäksi aikaa. Niin. Ja vaikuttavat ympäristöönsä ja... Tuossa äsken sanoit vaan, että jostakin puhuit muistakin elämistä ja kaikista. Uskotko, että missä Kasimir on nyt? Sanot, se on tässä, mutta mitä tapahtuu kuoleman jälkeen? Mä uskon jotenkin, että täällä, siellä jotakin on ihan ihania paikkoja, missä ne voi tehdä kaikkea, mitä ne voi vaikka opiskella tai jotenkin. Mä en tiedä muuta kuin, että... Että kyllä mä uskon, että ettei se ole vaan, että nyt me hävitään jonnekin ja joo, ei ole mitään. Kyllä. Kyllä mä just luen Enkeliä hiuksissani kirjaa, niin musta on aivan ihana, että jotkut konkreettisesti näkee niitä. Ja mä oon vähän harmittanut, että miksi mä en näe niitä enkeleitä ja näitä. Mutta mä tunnen kyllä, mä oon kyllä tuntenut sen ihan. Enkelien läsnäolo. Eikö mä oon niin jotenkin ainakin Kasimirin mä oon niin, se on, joo. Ja varmaan noita enkeleitäkin. Mä en vaan sillä tavalla ihan konkreettisesti vielä edes niin kuin varma, että tunnenko mä nyt niitä. Mutta mä jotenkin tiedän aina silloin, kun on jonkun ratkaisun tehnyt ja sitten että on tajunnut, että nyt tässä on jotakin ihan selvästi joku johdattanut jo nyt. Niin. Tuleeko Kasimir uneen tai oletko voimakkaasti, kun sanot, että olet voimakkaasti tuntenut, että hän on olemassa? Ei se niin uneenkaan. Mä toivoisin, että mä näkisin. Kyllä mä oon uneenkin nähnyt sen tulevan monta kertaa. Ja kerran mä ihan niin kuin, että mä niin kuin tunsin sen, kun se antoi niin kuin sellaisen suukon mun poskelle. Ja ihan sitten mä aukasin silmät, niin sitten se oli niin kuin vähän erilainen kuin ihmisen suukko, mutta semmoinen niin kuin sähköinen. Mm-hmm. Ihan, että se ei ollut mikään, se ei ole voinut tulla mistään muusta kuin, että se oli tossa nyt. Mm-hmm. Mutta kun mä en voi nähdä sitä. Niin. No, elämä nyt menee eteenpäin. Nyt jonkun verran pystyt jo puhumaan siitä, mutta tietysti kukaan ei voi ymmärtää sitä, millainen se tuska on. Ei sitä kyllä varmaan. Onko se joka päivä mielessä? On se joka päivä. Joka aamu? Ja joka aamu. Ja sitten jos tulee jotakin, missä on niin kuin vähänkin, että voi ajatella, että tuossa nyt on niin kuin eilisessä... teatteriesityksessä, missä niin kuin kanssa, että poika on vauvana kuollut ja sitten kun se poika niin kuin tavallaan niin kuin on siinä semmoisena isona aikuisena ja siinä mulla tuli vaan niin, että mä ajattelin, että voi kauheeta. Ja mun taas sisko ihminen, että mitä mä nyt tuolla tavalla, että vaikka se oli ihan selvä se, että niin kuin siinä äiti oli niin kuin suunnilleen, että pillereitä söi, niin. Mutta se oli suru, joka pitää 4 kuukaudessa kuulema mennä ohi, mutta siinä oli se poika siinä, niin silloin mä olin ihan niin kuin, että ja sitten jos tulee televisiossa tulee joku vähänkin viittaava, sitten mä ihan niin kuin ääneen, mä vaan ulvon. Niin. Ihan kerta kaikkiaan. Niin, varmasti pitää tehdäkin. Niin, mä ajattelin, kuinka kauan tätä ulvomista oikein kestää, kun mä ajattelin, nyt pitäisi jo vähän päästä tavalliseen elämään kiinni. Mutta sikäli on hyvä, että niinku vaan kissa, joka ihmettelee mun ulinoita, niin että siinä ei ole ketään ihmistä silloin niin lähellä. Ja nyt kissa ei putoa kovin korkealta. Niin ei niin. Eikä se pysty putoamaankaan, kun ei ole semmoisia. Niin, joo. Niin, no jos ikkuna laudalle hyppää, niin vaan siitä, mutta kun ei mä pidä ikkuna auki.
Millainen arkipäivä sinulla? Alkaako se kahvilla? No se ei nykyään ihan kahvilla ala, kun nyt se alkaa jotenkin vasta sitten puolen päivän aikaa. Mä oon yrittänyt päästä siitä, että mä en heti sitä kahvia. Aha, joo. Mutta sitten mä otan rikki, joka on pahan makusta. Se on joku semmoinen hirveän terveellinen kuulema. Rikkiä? Rikkiä. Kauheena otan semmoisen. En tiedä, mitä kaikkea hyvää se mulle tekisi, kun mä en ole vielä ihan tarkalleen huomannut. Semmoista mulle on nyt tässä suositellut tyttäreni. Joo. Ja sitten mä yritän katsoa lehteä ja sitten mä myöskin avaan televisio nyt. Oikein sanoin, että mä yritän niin kuin eläkeläisestä ottaa kaiken irti siitä, että nyt mä voin katsoa telkkaria ihan vaikka koko päivän. Ja aamu-tvtä ja semmoista katselen sitten. Ja sitten tunteita ja tuoksua raivostuttavasti, joka aina kuitenkin, että se ei koskaan etene sillä tavalla niin kuin nopeasti. Ei ne koskaan tarkoita. Se on ärsyttävää, mutta just sen takia mä yritän sitäkin seurata joskus. Käytkö ulkona? No mä yritän nyt ihan käydä ulkona edes niin kuin sillä tavalla, että mä menen kauppaan kävelen, ettei mä autolla, kun auto on niin lämpimässä tallissa ja on kaikki niin mukavasti, että vähän tulisi edes liikuttua. Sanoit, että oot nyt eläkkeellä. Minkälaisia töitä teet? No tämmöisiä keikkoja just niin kuin, että jos pyydetään tämmöiseen ja sitten niin kuin teen vähän laulukeikkaa ja oon tehnyt aika tämmöistä showkeikkaa Jussi Tuurnan kanssa ja sitten mä oon tehnyt televisioon, nyt tulee, tai on alkanutkin jo varmaan tähän mennessä, toi Tauno Tukevan sota, joka on kolmiosainen sarja. Ja sitten tulee Roskis Prinssi-elokuva, tulee ensi kesänä. Ja sulla on paljon hommia. Ja sitten on semmoinen Tapio Piiraisen kirja Tuntemattomalta mieheltä, jossa mä oon kanssa äiti. Kai Lehtisen äitiä näyttelen niin. Siinä. Se on täysin työllistetty olet. Olin, mutta ne on nyt jo purkissa. Et nyt mä vaan odotin, että mulla oli ihan vapaus, mutta sitten tuli tää sun keikka. Niin mä ajattelin, että no, kyllä mä Fredin keikalle voi lähteä tällä, kun sä oot niin. Niin sä sanoit, että kyllä sä tulet sitten mukaan. Joo. Sä et ole lainkaan sellainen pelottava ihminen. Mä kyllä mä sun kanssa varmaan saan jotakin juteltuakin, kun mä sanoin, että mähän en ole yhtään hyvä tämmöinen haastateltava ihminen. No, ei. Miksi sä semmoista sanot? Olet ihan loistava haastateltava. Minkälaisia arkisia asioita sinä oikeastaan rakastat? No mä aina ennen ainakin tykkäsin kaikenlaista puuhailusta ja nikkaroinnista ja tämmöistä, mutta nyt mä oon niin kuin ihan tullut niin vanhaksi, että mä en kaikenlaista sellaista arkipäivästä niin kuin puutarhaa ja tämmöistä tykkäisin laittaa. Mutta sitten jos on tämmöinen lama, niin kuin mulla on tullut tavallaan nyt on vuosien, tuon 2006 jälkeen, että mä vaan istun ja ihmettelen. Katson, kun ne kukat sieltä tulee ja mä ajattelin, että no kyllä noi kukkii noi kukat ilman, että mä siellä nyykeränkään. Että semmoinen vähän lama-olo niin, nyt on ollut. Mites kun menet nukkumaan? Minkälainen, äsken me puhuttiinkin tietysti siitä, että uskot, että ihmiselämä voi säilyä vielä kuoleman jälkeen tai jokin aihio siitä. Minkälainen jumalakuva sinulla on? Jotenkin semmoinen, että se on, niin kuin, että se on täällä kaikessa. Että se on joku meitä suurempi on olemassa se joku. Hän, jolla ei ehkä ole muu. Mä en tiedä, mikä näköinen se on tai miten, mutta jotenkin joku, joka on niin kuin vielä kaiken tämän. Niin. Sanotaan, että hän on lausumaton tai ilman muotoa tai niin. Kaikkialla oleva. Nukutko yön yhteen putkeen? En mä nuku. Ei kukaan meistä iäkkäistä taida enää nukkua. Ei, kun sen pääsee siihen uneen, niin pitää huijata itsensä jollakin tavalla. Ja sitten aina 2 tuntia suunnilleen meneekin, kun herää ja sitten taas huijaa itsensä jotenkin. Minkälaista unihuijausta käytät? No kuule, en mä osaa sanoa sitäkään minkälaista, mutta mä yritän niin kuin, ei mulla auta mitkään tämmöiset, että mä laskisin lampaita tai mitään. Ja mä yritin välillä semmoista, että niin kuin nytten ja sitten rennoksi ja sitten kaikki.
mitä aina kun näkee jotain telkkarissa, jotakin unijuttujen avuksi suunniteltuja juttuja, niin ei ne, mutta sitten jotenkin se tulee aina yllättäen, se yllättää mut itsenikin. Mulla on yleensä silmällä sitten jäänyt päähän taikka kirja sitten. Niin kun, sitten mä oon kuitenkin nukahtanut siinä kesken, kun on yrittänyt lukea. Mm. Onko sulla jotain hyvää konstia tähän? Mulla on semmoinen konsti. Mä teen erilaisia niin kuin kirjoja tai tarinoita. Mulla on aika monta niin kuin kirjan aihetta, mutta en mä pääse koskaan kovin pitkälle, koska mä nukahdan. Mutta on monta aihetta, missä mä niin kuin meen loogisesti jotakin asiaa ja seuraan sitä. Ja tosin mä kyllä aika nukahdan helposti kyllä, että joka puolella voi nukkua oikeastaan. Mutta yöllä pitää herätä aina. Niin pitää. Se on semmoista. No semmoista, niin kuin sä sanoit mulle, että kun ikää tulee, kun mä viimeksi tavattiin, että ai sä pystyt vielä laittamaan kengät jalkaan seisaalta, no, mutta et huomannut, mä nojasin seinään. No, kyllä mä senkin, vaikka mä nojasin seinäänkin, niin mä en saa, mulla on jotenkin nyt aivan niin kuin mennyt täältä lonkasta joku, tai sieltä, että mä en, mun pitää ihan sanoa, että niin kuin näin mä pääsen kyllä, mutta et nostaa jalka ja panna se kenkä niin, tai sukkakin. Niin joudutko muuten käyttämään lääkkeitä? No mä en ole nyt käyttänyt mitään muuta kuin tämmösiä ihan tämmösiä niin kuin vitamiinityyppisiä, siis semmosia, jonka joku lääkäri on sanonut, että nyt kannattaisi tuota, jos on niin kuin kaikkea. Mutta siinä suruvaiheessa varmastikin. No kun mä en oikein silloinkaan halunnut niin mitään tämmöisiä masennuslääkkeitä. Mulla on semmoisiakin määrätty, mutta mä en uskalla. Mä en halunnut, kun mä en tiedä, että mitä se semmoinen joku kemikaali niin, aivan, auttaa aivan tässä, kun tää on kuitenkin. Joo. Että mä oon niinku, haluaisin, että mahdollisimman pitkään, että jos nyt tulee semmoinen vika, että ihan, että on ehdottoman varma, että täytyy tämä lääke ottaa, niin sitten tietenkin, niin, mutta et ei halua tommosia. Eli elämä menee eteenpäin. Niin se vaan menee. Niin se menee. Aurinko nousee joka aamu. Niin. Oltiin me mitä mieltä tahansa. Niin. Niin se tekee. Niin kuin Leino sanoo, pienen tyymon ympär elon piiri. Aika seisoo nukkuu tuolle viilille. Edessäni hämäräinen tie, tuntemattomaan tupaan vie. Mutta jotenkin, jos mun kolme toivomusta, niin pitäis mä haluaisin, että olisi terveyttä, että olisi rakkautta ja sitten olisi oikeutta ja oikeudenmukaisuutta. Ne on mulla semmoiset, jotka mä haluaisin, että toimis. Joo. Eikä mitään sen kummempia ihmehaaveita. Niin. Siinä on aika paljon, jos ne kaikki toteutuu. Siinä on paljon. Sillä pärjää kyllä pitkään, noilla toiveilla. Niin. Joskus tietysti ottaa päähän, kun joku asia ei omasta mielestään mene oikein ja kärsii vääryyttä, niin se on. Se voi raastaa pitkäänkin. Mutta että jos se ajattelee, että asioiden on tapahduttava niin kuin ne tapahtuu ja todeta ne mahdollisimman nopeasti. Niin, sillä tavalla mä oon ajatellut, että sillä tavalla mä yritän viisastua. Tai siis on ajatellut, että näin se pitää, että ei sitä voi ruveta syyttämään ja syyllistämään ketään, mitä itselle on tapahtunut. Aivan. Aivan. Mutta sen toivoisin, että tapahtuisi oikeudenmukaisuutta kaikille ihmisille, että kaikille tapahtuisi ne, mitä kuuluu tapahtua. Aivan. Semmosta. Semmosta. Oli juhlapäivä, kaupunkimme kiehui, kesä hellettä ja juhlahumuaan. Kaikenlaiset pelit soi ja tungos riehui, minä jään sen hälinään ja tuoksinaan. Peläten sen hälinään niin hourupäistä, pyrin pois sen tahdon jäädä tungokseen. Käännyn hän on siinä eikä tungos väistä, vaan se paiskaa minut käsivarsille. Kuin hyökyaalto tungos, meidät peitti, meidät heitti yhteen toinen toista vasten, yksi ruumis vain nyt jää. Kun virta pyörittää tunnen riemun ainoastaan, onni uskomaton, joka meille soi nyt vain nautinnon.
ja tungostanssin pyörteisensä sulki ja se kulki hurjaa piirileikkiänsä meidät yhdistäen näin. Se kantoi ylöspäin tuon parin yhteen liittämänsä, pyörre voittamaton, joka meille soi nyt vain nautinnon. Sen onnen, minkä hän soi hymyllänsä, tunsin polttavan kuin liekki sylissään. Sitten huudan sillä tanssipyörteessänsä, tungos tempaa hänet minun viereltäin. Kuin hyökyaalto tungos meidät peitti, eroon heitti, kauas huomaan hänen jääneen, en voi päästä lähelleen. Kun huudan tungokseen, se huuto hukkuu muiden ääneen, huudan läkähdyksin riehun raivoina itkettääni. Vaan tungos hänet pyörteisensä sulki ja hän kulki halki hullun piirileikin siihen viimein kadoten. Ja kiroa nyt sen tungoksen, joka onnen veikin, sen jota uudestaan en löytänytkään milloinkaan.